Sit ready. Attention. False start. Please stop rolling. Kohta heilahtaa tauluun, että keltä se käsi oli liian herkkää. Antakaa rullien pysähtyä vaan ihan rauhassa. Stop rowing and prepare for the start. Se oli Soinin Venäjällä herkkässä. Hyvä tentti! Sit ready. Attention. No niin, nyt ei kuulu mitään ylimääräisiä kilinöitä. Ja startti lähti tasaisena lähtee. Tuli Pyykkösellä radalla 13 repäisee ensimmäisen 50 metriä todella hurjalla yli 30 vauhtia, mutta ehkä se tässä tasautuu. Myöskin Petteri Pekka täällä radalla 6 on aloittanut erittäin räväkästi. Ja sitten tullaan järjestykselle yksi Naskalia ja Söderlund. Markku Henriksson, Kevin Tuiskuulta, Peter Niko Vanhanen, Kristian Nyberg, Mikko Ylönen, Pekka Kokkolahti, Petti Soini, Mikko Ylönen ja Jukka Lehtonen. Mutta odotellaan nyt tuonne 500 paikat paikeen. Siellä alkaa todennäköisesti näyttää sitten tilanne siltä, että se on tästä matkolla oli aikaa saatua. Ja tässä miehen 30 avoimen tarjolla Petteri Pekka on tällä hetkellä pitänyt suomalaista tasaista 30-33 välistä vauhtia. Hyvin rauhallisella saarella, mutta kovalla puristuksella, kovilla tehoilla Petteri Pekka painaa tällä hetkellä ja tuo tätä joukkoa. Vauhti on kyllä myöskin Toni Pyykölä siellä. Jussi Naska oli tällä hetkellä 2030 ja Joni Söderlund 2040 kevyt vuotta. Kevyt Tuiskuu on sitten miehen 30 kolmannessa sieltä kiinni ja Markku Henriksson on tuolla miehen 50 luokan ykkösenä. Suomen ennätykset ovat sellaisia, että miehen 30-sen 5.46.6 on Klaus Kaikerilla ja se on tavallaan myöskin avoimen luokan ennätys, ja sitä ei varmaan ihan erillä tässä luokassa tänään rikota. Katsotaan miten käy sitten avoimessa. Reijo Niemenmaa 6.29 on miehen 40 kevyen Suomen ennätys ja Markku Henrikssonilla, joka tuolla siis soutaa on 6.36.3 Suomen ennätys miehen 50 luokassa. Puolimatka lähestyy ja Petteri Pekka. Tässä miehen 60 avoimessa luokassa tuo joukkoa 10 metriä hänet perästään on Toni Pyykky, joka on hyvin tähän matkavauhtiin kyllä pystynyt vastaamaan ja johtaa siis kirkkaasti miehen edesluokkaa kevyitä. Jussi Naska oli 30 kakkosena ja Kevin Tuisku kolmasena. Jani Söderlund on sitten 40 kevyiden kakkossijassa kiinni. Ja kolmantena siinä näyttäisi olla Kristian Nyberg. Kyllä Jan Söderlund ja Kristian Nyberg. Markku Henriksson johtaa miehen 50 kevytluokkaa, Matti Eero siis kakkosena. Ja
Toni Pyykkö on semmoisen 8 metriä perässä Peter Pettiä, vaikka ovatkin eri sarjassa, niin varmaan pirittävät hienosti toisiaan, vaikka Sortila on 700 metriä. Hyvä Krister. Painaa. Pitää. Pistelky. Tää. Hyvä Panu. Krister viidessä kohdalla vauhti ylöspäin. Loppukiri lähtee. Tällä hetkellä keulassa. Ja tässä sarjassa No niin. Petri ja Jaloillaan. Koskilahti ovat niitä, jotka ovat näitä Open kisaajia. Eli Finnish Open kisaajia. Tää. Ja muuta näitä, joille sitten tullaan näitä. Lisäämään jaloillaan. Veto loppuun asti. Pää. Jani ja Pani kierroksi asti. 300 kohdalla urku auki. Kaikki peliin. 300 metriä. Petteri Sepp johtaa. Panu kestää! 1. No niin, nyt lähtee. Väkeravaa! Tää 30 vetoa. Jaksaa! Loppuun asti. Jaloillaan. Kierroksia lisää. Lisää. Tahti ylös. 200. Painaa. Alle 1,40. Painaa. Lisää. No niin, jala. Pää. 10 vetoa enää. Kaikki irti. Lähtee. Lisää vaan. Hyvä! Loppuun asti! Hyvä! Painaa! Hyvä! Hyvä! Siihen malliin, että ei enää uskalla kulkeakaan mitään, kun ne laittaa järjestykseen noita jollakin epämääräisellä ajalla. Hyvä! Matkalla Hyvä, Petteri Mikko. Petsanen ja Timo Kauppila. Mies 50 kevytluokka.